sijoituu Ysäri-nykiläppiin. Ysäripuol välis olis nyyki meno kurveeli. Jengi rippas päivän illalla häiryt tulis lurkeen. Eikat vuodet smyygattiin, mielekiksit pakoltiin. Puolet päivistä hajoltiin kun vanhoista arvot pakoltiin. Lamas kede koulus pikkas muutama trikki. Backside olli, ehkä pressure flippi. Coachain, lies mäki ja speedi. Hesatainen ruotti, siinä on Daggers ja tiimi. Riimi, ei oo edelleenkään jiiris, mut ei se estä, pitää yllä hyvä fiilis. Aamusta iltaan jengi kuvasti koranei. Smoothima style luke havis ja mane. Päivällä oli ainoastaan lähten hane. Vaan jäi yksi vääntää, kun smoothit tuli kääntää. Propsit niille, jotka tälläpä hiffas. Naumis taisto, aina päivät aika tiffas. Tuppiselle Silveri, Hannula Kivi. Foghornin bossista vaan muutama nimi. Vanhan koulun jäbi niinku kukkohovi Joni. Silti kaikista taidon jävää on hynniset tone. Vasarojen nauloi, nykyskidit moukarait. Ne pitää ja nakuttaa, nää kurpihirmut vakuuttaa. En enää tiiä mille taputtaa, se alkaa vituttaa. Meikä samoin trikke kituttaa. 93 oli vuosi, kun eka kiinni ruupasi. Sitä ennen Kalalaan kuin turvailtiin. Millen kolini ja Ospreyin kolisi. Olin monta vuotta novisi, mä halusin et olisin ollut Kostoni tai Timo Connori. Ja Eastern Exposureissa artefaksissa tyki meni. Oh me come on, get down with the get down. Ekan opitti oli ja shavit ja gringaus. Se fiilis ja haasto, kipikurvin raasto. Välillä miehen katon nilkutin, mä olin raato. Kun tää ei oo vittu harrastus. Mä lifetime deal for real. Tontos lono cool chill. Rauhanakijoille väsään kuuleedit. Sattiselle mun keikit ja panssipulille kunniamerkki. On aika kääri hitopaketti. Sen osas Leena heinä saalettiin. Se käytti minis rakettiin. Viedään loppuun mihin alettiin. On tonnos lono loppukaan. Et mä